fucking termit. Ja onneksi et Valtteria päästänyt sitä hengää. Mitä vittu, pisti suoraan. Joo. Kiitos. Ja tervetuloa taas Rainbow Six Siegen pariin. Tänään venäläinen opera. Kyllä. Vuorossa on Veikon sanoin venäläinen opera. Kafe Dostoevski. Kyllä. Eli me, the ruski friend of your friend. Sii, ke pasaa. Nyt sä oot kyllä vähän eksyksissä. Sii. Kekon joo. Mitäs kieliä sä Antti osaat? Ich hasse Franzesi, Svenska, Enkelska, Finska. Periaatteessa mitä vaan. Dos vidani. Kaikki naiset ottakee yhteyttä, kun on tämmönen muuttuva mies. Muuttuva? Kun kameleontti. Elikkä siis kameleontti. Häviää vaan paikalta. Se on totta, joo. Luikertelee. Kukaan ei huomaa. Ei sitä tiedä, vaikka se olisi siinä paikalla, kun ei sitä huomaa. Niin se kiva on. Niin se todellisuus. Se on meillä, että sohvaa, siinä imeytyy vaan sohvaa. Siis todellisuus on se, että mä vaan menen seisomaan nurkkaan ja sitten kukaan ei uskalla ottaa kontaktia, kun ne katsoo, että mitä vittua tuo yksi sankari tekee. Sä vaan imeydyt siihen seinään. Jep. Sitten jos sä lähet kotiin ja kukaan ei huomaa. Jep. Hei. Overwatch tulee ja paljon parempi mieltä. Totta kai. Miten mä oon nyt näin kovan nää peliä, nyt täytyy säätä. Mullekin tuli yhtäkkiä erittäin kovaa. Kyllähän pins mä just äsken säädin ne hiljaisemmalle, kun ne oli hirveen kovan. Ei. Tää on vähän hankalasti editoida, kun mä hypin tänä työpöydällä, mutta ei se voi mitään. Ei se haittaa. Mikäs tää heittäis viimeisen kameran? Äsken 30-100, että se toimii ja nyt piti tiputtaa takaisin. Fucking bravest power. Miten nää ei, ei, ei. Aha, me kukittiin tänne. Nyt jotenkin bugailee tää peli taas. Ui. Stupid train. No on. Täällä on aikamoiset mestit, mihin sä pystyt piiloutumaan. Onko se yläkerran trapdoori laitettu? Don't please! Mikä on hostake yläpuolella? Täällä saattaa olla vielä yksi drone täällä hossuhuoneessa. Tulee tavaraa tuolta. Tuois tuo katto. Se ei oo reinforcettu, että... Joo, se on vähän huono. Futsee tulee sieltä. Ei ne rikkoja tuo ikkuna, niin se on... niin yläkerrasta tulee fuse. Tosin tää hostake ei se ehkä tuu. Niin no se on totta, että en mä usko. Tai tuolta sitä kuuluu jotain ääntä. Niin no siis... No se ikkuna... Onhan niitä nähty, kun ne ampuu hostake yläpuolelta fuseen pommia ja hostake ei kuole. Niin, niin no jo, siis tappaa koko muun tiimi. Niin. Koska kukaan ei odota fuseen pomme. Naatit kimpoita hostakin päästä niin johonkin kulmaan. Nopea kurkata. Varmaan enää tässä meidän viereisessä huoneessa. Siellä ikkunahuoneessa siis. Valtteri otti armon. Jei. Tuli vittu. Tuliko toista? Joo. Pysähti rei. Minkä ne breach? Sen kattoi, kun, tai siis trapper. Biatch! Nice. Jätkä uskas kurkat. Toi olis kyllä semmonen virhe, minkä mäkin kuvittelisin itse tekeväni. You have been spotted. Ei siellä varmaan kyllä. Ei varma. Objektiivien huomassa. Voi vittu, nyt kävi kyllä huonosti. Nyt mä oon huonossa. Antti, sinne joku kuuluu ääni. Ei oo tässä. Sieltä tulee vaan nade. Aika rohkeeta heitellä nadeja. Oh, olikin.
siis tossa ikkunan takana sitä on porukkaa, ne ei uskalla tulla, koska ne tietää. Nyt! Mä tossa. Niin. Missä se matto oli? Tossa. Se on sillä ikkunan alla. Ei sitä ollut Renforsta. Ei, siinä on tuo näyteikkuna. Aa. Se on ylhäällä. Sain. Joo, kuoli. Ylhäällä toinen. Miks toi meidän yksin? Siellä vasemmalla termiitti on vielä. Miss? Sinä, missä se, missä ammuit sen velkonmäti. Se on siellä, siinä on semmonen vitun... Nyt ei oikein katso noita ikkunat. Eikö kamerat. Ois täällä hostakehuoneessa ketä. Oota. Vai yläkerrassa. Todennäköisesti. Ai vittu. On. Se on siellä ylhäällä. Tuosta amppi. Se Antti tulee, se toinen. Varo sinä. Sain ylältä. Se tulee, se on sinä ihan sun vieressä. Kuuluu ääni. Niin. Sain tuo haettua. Mistä se sen sai? Ai siellä. Ei se pää tuli sieltä. Yes, Johnny! Walter is playing Rainbow Six. Mullekin tuli. Ei noitakaan ennen tullut. Nyt on, kun on pelattu, niin on tullut noita kesken peliä. Ei niitä mun mielestä ennen tullut tommosia ihme disconnect, reconnect settejä. No ei joo. Tai no on niitä itse asiassa, mutta se ei oo tullut sulle vaan. Se on ollut ilmoitus yleensä, että Miikka is now playing. Niin, että niin se oli silloin, kun mun natti oli vielä. Niin. Strict. Eiku juuris. Strict nut. Nyt se on open. Kaikki pääsee sisään ja ulos. Ai suu. Tervetuloa Miikalle. Tosta For Honorista oli Redditissä, että siinä niinku moderate natti olisi paras. Et open kai toimi. Ai mikä? Eikä strict. Ai moderate. Se keskimmäinen. Ais, mulla on moderate, mutta ei se kyllä toiminut silloin, kun me yritettiin pelata. Ei se kyllä koskaan toi. Ei. Ei oo kyllä rekryt. Nopeesti näytti aina. Mä en edes löydä mitään, please, peli. On niillä rekryt, onko se mikä level? Level 1. Pelaakohan ekaa matsi? Varmaan. Oi. No 5. Tai smurfi. En tiedä miksi kukaan smurfi tässä jäkessä. Hyöty noista. What? Mikä tän hyöty? Ai minkä? Siis ettei pysty ampuu spawnille suoraan. Niin sekin. No niin, mutta miksi sä menet sinne kattoon? No whatever. Miksi? Näkee hyvin, pystyy ampuu tosta kakkoskerroksen ikkunasta. Muistatko me tehtiin tässä puolustuksessa, kun me mentiin kaikki sinne huoneeseen makaa sen hostaken päälle? Joo. Se toimii aina. Paras puolustus. Toimii aina. Kukaan ei uskalla ampu. On niin hauska huone puolustaa, kun se on niin pieni. Mihin sä, Valtteri, meet? Miten niin? Miks me eikö se oikein huone? What? On. Joo. Kuka on termitti? Siis minä on termitti. Siis sillä just sitä tekee tää yhdessä, niin saadaan jonkunnäköistä vaikutustakin. Onks sulla et... Mä voin heittää se. Joo. Just meinasin kanssa. Mikä vitu ikkuna toi tollanen? Tää kaveri kuolee kyllä 5 sekunnin sisään. Sunnuntai kävely, jee. Yli vittu joku. Menisi ampuu toi oma. Tossa on joku. Ei sillä ainakaan mitään sähköjä oo. Fucking seinällä on. Tuolla on joku tosiaan. Tuolla huoneessa. Nips. Halo. Otan koneet tänne tästä. What the fuck? Rei. Valtteri. Mikä se on? Mikä toi? Mikä? Onko se meidän miina? Joo, mun Claymore. Ei oo vihuja tässä. Ei oo.
voi ressata. Se on drone. No mitä niin. Vittua? Se on mun drone. Oliko se sun drone? Me ei hyökätä, niin se on ihan hyvä asia. Jep. Hostekin takana on ainakin yksi. Ei, kolme on täällä huoneessa. Kolme on huoneessa. Eli kaikki. About. Hyi saatan. Termiittiä tänne. Joo. Joo, sieltä vaan seinistä, jos ei kannata sen menee vessaan tää kaveri. Mä pystyn kämppään. Tossa heti. Tossa joo vilaa. What the fuck? Mihin se lähti juo? Täppäsin se. Ai täppet tän ääs. Ne menee sinne. Kunno kamikatse poika. Ne menee sinne hostakehuoneeseen varmaan kilpikonnaksi. Todennäköisesti. Mä oon droneja. Kukaapa ei. Vittu, mistä se ampuu? Siellä ne on kilven takana. Kilven takana hostaken vieressä. Sillä ei oikein kivasti. Parasta. Tehän tätä lähtis nyt. Aika rynnäkö. Tossa molemmat on siinä. Molemmat on siinä. Molemmat on siinä. Juoksee vaan päälle. Nappi pois. Nice! Nice! Wow! Jätkärää. Mä olin ihan varma, että mä ammuin sen hossu siitä. Holy Jeet. Aika kovaa. Viimeisen sekunnan kaikki vihuut siitä. Kaikki vaan veti nappiin pohjaan, kukaan ei osunut. Se oli kyllä ehkä vähän riskaabeli vaihtoehto. Eipä siinä oikein ollut muitakaan vaihtoehtoja. Niin toista. Siinä oli käytännössä tuo... mikähän se jätkä oli? Niitten ruukki ja sitten oli se rekruitti level 1. Joo. Vähän se oli ihan hyvin, se kilpi oli siinä hostakeen eessä tavallaan, että kun te ammuitte, niin se osui siihen kilpeen eikä hostakeen. Joo, siis se, mä ihmettelen, että miksei se ruukki ampunut mua. Se ampui mua. Sehän... Antin kanssa, niin. Mm. Niin. Mä ammuin kilpeen ihan suosiolla, kun ei uskaltu ampua sen. Mitään muuta. Se on ihan hyvä semmonen niinku suppress fire. Jep. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Nyt se vois se yläkerran. Tai mä voin käy itsekin hakeessa. Mä voin käy hakeen sen vaikka. Joo, käy vaan. Mä laitan sinne tuo... ...kansa ton... ...kameron. Joo, pistä kameron. Sillä samaa. Tota... ...kirjastosta tulee droneisin. Nyt spasiba, ja rebani bulia. Niinku muteille tiedokset siitä. Suunnasta vois vaikka... 10 seconds left. Laittaa homma pakeen. Valtteri hän veti. Taisi Valtterilla 4 tappaa. Aika jees. Oh. Yrittää olla sneaky drone. Tiennytkään, että... Antilla on raskas liipasin sorma. Antaa palaa pienimmästäkin. Jep. Lippailee hyperdrone. Shoot on sight. Puolitoista lippailista meni. Nää antaa niinku yllättävän avokätisesti on näitä kuteja tässä näin. On joo, siitä oli silloin kun tää julkaistiin paljon puhetta, että ei kuulu niinku Rainbow siksi, että yläkerrasta tulee aika paljon porukkaa. Hyvä toi Tatchanka laitumalla rinkon. Aika toi on toi ehkä vähän häiritsevä, että sen on jalat on tossa paljon. Joo. Joo, kuuluu tossa meidän yläpuolella. Termiitti on yläkerrassa. Ja rekruitti ainakin. Sneaky! Fuck! Ja ne on rikkonut toi ikkuna nyt. Let it go. Reloading. Let it go. Ooh,
siis sit latausanimaatiot. Tää, ne meni nytten tonne baarin puolelle. Jep, ne on ihan mun vieressä. Joo, niin ne kävi äsken siinä. Tai mä näin kamerasta, ei oo tosiaan, ne meni takaisin päin nyt. Minne takaisin? No siis sinne niinku käytävä rappusil. Joo, termiitti. Onko joku siinä? Valtteri, on valmiina ampumaan. Termiitti on nimittäin. Se ampui sitä läpi. Help me! Sä olisit saanut termiitin porattu. Joo, se ampui mut. En mä ymmärtänyt, että se olis voinut olla joku se. Mä tossa. Joo, tossa on kaksi. Tuolla päin. Ai saatana, nyt tuli kyllä nassu. Vittu kun ei osu. Apua shot the hostage. LOL! Rekruit. Ei ollut. Se olis fucking termiitti. Onneksi et Valtteri päästänyt sitä henkeä. Mitä vittu, pisti suoraan. Ei oo tosi iso. Se ampu sut ensin ja sit se oikein tähtäs hostakin ja pisti se siihen oikein. Niin oli. Ei tossa niinku ihan hirveesti ollu kysymystä, että ampuuko se hostakee vai ketään. Ja sitten Miikka meni mu... Oi vittu! Yhdellä tapoilla vittu. Nice. Se oli se, kun se hyppäs siihen mattoon se äi. Siitä mä saan ratkaisevat pisteet. Jep. Otellaan. Ah hei. Appa! Tuli ton bitch. Älkää nyt is minua iskä! Kolme yhdellä, mitä aivan... Nois. Onks tää AME ja miksei tää AME?